Oho. Joo. Tässä kuvassa on Magnus Romman, eli tämän talon entinen isäntä, siis minun isoäitin isä, joka aikoinaan rakennutti tämän talon ja jonka jälkeläisiä mekin Eerikin kanssa olemme. Niitä oli 3 veliä, Magnus, Julius ja Gustav, jotka asui tässä kylässä. Hän oli entinen merimies ja laivakapteeni. Ja hän eli aika pitkään. Hän kuoli vuonna 70, 93 vuoden ikäisenä. Ja yhdellä veljellä ei ollut lapsia ja se talo myytiin, siellä asui nyt vieraat ihmiset. Ja toisen veljen talo on peritty, että sielläkin ei ole enää niinku verisukulaisia, että vaan me olemme tänne jäänyt. Ja sitten Amerikan eno. I know the agencies are working on it, but at this point it's very unclear, but I'll advise you. Thank you. Anybody else? RTA coming in. Yes, I'm here. Yes, I wonder if we will have something on the Security Council on southern Lebanon. It's very late, he said. Teitä kaikkia seisomaan. Maamme laulu, ensimmäinen säkeistö ja meillä esilaulajana ja siirrymme joukkueiden ja tuomariston esittelyyn. Mari Hakkarainen, 5 Itä-Länsi. Vesa Mikkola, numero 4, 7 Itä-Länsi. Numerolla 5 Olli Harvikainen, 4 Itä-Länsi. Numerolla 6 Markku Lintunen, 5 Itä-Länsi. Numero 7 Pasi Pirinen, 2 Itä-Länsi. Numero 8 Juha Nieminen, Jyväskylä, 1 Itä-Länsi. Numero 9 Sami Sirviö, Sotkamo, 4 Itä-Länsi. Numero 10 Jukka Holttinen, Imatra, 7 Itä-Länsi. Numero 11 Jorma Parviainen, Sotkamo, 4 Itä-Länsi. Numero 12 Kari Tapanen. Siellä Riku Kytösalmi odottelee kotiutusta. Ja Länsi mukaan myöskin omalla osuudellaan heti alusta lähtien. Ja toinen lyönti. Kakkopuukkuun vedetään 3. Kari Möllöniemelle ja näin Kytösalmesta palo kotipesään. Syntymässä toinen ajolähtö ja sitä
juoksuun. Avausjuoksuun nyt on virhe ja lyömässä on numero 7 Tuomo Talpakka. Askalainen löi ja Jan Hautula toi lännen tasoitusjuoksuun. Tulee kakkoselle kolmas palo. Syöttö oli oikein. Ja näin ohitetaan ykkösvahti. Viidennen sisävuoron ja idältä lyöntivuorossa on Markku Lintunen Imane. Ja lyöntivuoro on numero 7. Syöttö oli väärä, matala. Rautiainen näyttää lyönnin sisälle ja näin. Juoksuja suojana on Markku Lintunen. Ja opiksi menee. Kaksi paloa. Ja uutena kärki. Luuletko, että se onnistuu tässä? Joo, näin. Täällä Sotkamossa, mä otan alusta. Täällä Sotkamossa joukkue on kunnossa ja väki on innokasta sateesta huolimatta, mutta mitenkäs kunnan rahat Hiekkatekonurmen ja Kateton katsomon suhteen? No sitä kattoa tuohon katsomaan me emme kyllä ole rakentelemassa tässä, se on ihan selvä asia. Jos kerran nuo pojat jaksaa ja pystyvät pelaamaan tuolla sateessa, niin kyllä me jaksamme istua katsomossa hieman kattoakin, mutta kyllä se niin on, että jos kerran täällä pelataan niin kuin on todennäköistä venespyrää ja hyvää pesäpalloa, niin kyllä siihen Hiekkatekonurmen tulee laittaa. Minä olin sitä mieltä, että ehkä ensi vuonna. Se olisi käytössä jo kauden alussa. No,
ratkaisu nyt oikea ja oikeudenmukainen? On. Kyllä tää on tosiaan vaarallista. Ja silloin Jaskon vaaratilanne oli jo tuossa mailan lengissä, että onneksi ei käynyt päähän ja kyllä tää oli ihan oikea ratkaisu. Kansa ainakin ehdotti tätä, että loppu ja Itä on voittanut ottelun. Mikä teki tänään naapurista paremmin? Ne oli parempi sillä osa-alueella, mitä meidän piti pelata. Tätä kovaa keskikenttälyöntiä ja ne onnistui paremmin kuin me. Se oli päivän nimi tänä päivänä. Kumpi siinä onnistuu? Keskipallo. Kiitoksia. Jussi, moi. Ensimmäinen Itä-Länsi ja voitto tuli, mutta mites kommentoit näitä tunnelmia? No ihan hyvä muuten, mutta pikkusen meinaa olla vilu ja vähän märät sukat. Pääsit lyömään avausjuoksun, muistatko tilannetta? Ajo lähtö toisella oli väärä pois ja ajattelin lyödä saumaan ja sinnehän se meni. Kylläkin vähän korkeana, mutta muuten ihan hyvä. Onnistuit vielä perään uudemman kerran kotiutuksessa, minkälainen se oli? No se ihan meni Asko yli. Asko tuli vähän vastaan vissiin ja sit se suhahti yli sieltä. Onneksi olkoon. Kiitos. Raimo Rajala jakaa jokeripalkinnon ja jokeripalkinnon saa tänään Jukka Holkkinen. Ja toimitusjohtaja Matti Ahde on myös jakamassa jokeripalkintoa. Ja ykköspalkinnot Länneltä järjestötoimikunnan puheenjohtaja Pentti Huttunen jakaa palkinnon Kari Myllyniemi. Ja Pesäpalloliiton varapuheenjohtaja Raimo Rajala jakaa idän ykköspalkinnon, sen saa Juha Nieminen. Jäljellä on kentän parhaan palkinto, sen jakaa Pesäpalloliiton puheenjohtaja Jyrki Kiviharju. Vaikka kunnanjohtaja Leevi Rentola huuteli aamuyöstä Esteriltä armoa, ei sade tauonnut Sotkamossa tänään. Kenttä kuitenkin laitettiin kuntoon ja tuomaristo antoi ottelulle luvan alkaa. Katsomoon saapui tänään 6168. Annetaan se mennä. Vaikka kunnanjohtaja Leevi Rentola huuteli aamuyöstä Esteriltä armoa, ei sade tauonnut Sotkamossa tänään. Kenttä kuitenkin laitettiin kuntoon ja tuomaristo antoi ottelulle luvan alkaa. Katsomoon saapui tänään 6168 sinnikästä katsojaa eri puolilta maata. Silti Itä oli ennen ottelun alkua yksimielinen suosikki. Eikä Itä pettänyt kannattajiaan. Pelinjohtaja Juha Tanskanen rikkoi lyöntijärjestyksessä Sotkamo kärjen ja antoi rohkeasti pelipaikan Kiteen Piriselle ja Kirin Niemiselle. Nieminen kiitti kunniasta heti lyöden avausvuorossa kotiin Olli Hartikaisen. 1-1 tasoitus tulee toisen vuoroparin tasoittavalla. Asko Laine lyö ja Jan Hautala kiirehtii kotiin. Kolmannen vuoroparin alussa Itä karkaa. Ensiksi Vesa Mikkola kotiuttaa Janne Vuorisen ja vajaan kierroksen jälkeen Kari Hakkarainen lyö kotiin Juha Niemisen. 4-1 syntyy seuraavan vuoron alussa, kun lukkari Olli Hartikainen saattelee kotiin Sami Sirviön. Vielä ennen taukoa Juha Nieminen kotiuttaa Markku Lintusen ja pukusuojaan kuivumaan päästään lukemissa 5-1. Tauon jälkeen sade yltyy, mutta Itä ei hellitä. Se tekee 3 juoksua, kunnes pelin jatkaminen käy mahdottomaksi. 6 vuoroparin jälkeen numeroissa 8-1 on aika antaa periksi luonnonvoimille. Hyvin järjestetty Itä-Länsi viikonvaihde sai harmittavan lopun Sotkamossa, mutta Pesisväelle on luvassa kunnanjohtajan mukaan valoisampia hetkiä tulevaisuudessa.